Tän tiistain kysymys on, mikä on vuokratuottoprosentin laskentakaavassa viivan yläpuolella oleva termi? Sietusasunnot.com ostaa kokonaisia kerrostaloja tukkualennuksella, jalostaa niistä sijoittajalle optimaalisia asuntoja ja tarjoaa niitä alle markkinahinnan. Liity sijoitusasunnot.com-sivustolla sähköpostilistalle ja saat tiedot uusista kohteista ensimmäisten joukossa. Sivustolta löytyy myös ajankohtaisia näkemyksiä, asuntosijoittajan työkaluja ja arvokasta tietoa, josta hyvä esimerkki on 82 vinkkiä asunnon vuokraamiseen opas. Käy lataamassa omasi sijoitusasunnot.com. Normaalista poiketen tämän tiistain kysyjän roolissa onkin minä itse ja pyydän ostan asuntoja verkostolta ja verkostoni verkostolta apua tämän ongelman ratkaisemisessa. Mietin parhaillaan asuntosijoittamisen tunnuslukuja ja laskentakaavoja ja kassavirran laskemista ja missä kohtaa olisi kaikista luontevinta huomioida verot. Tämän mietinnän osana joudun palaamaan tai peruttamaan ihan asuntosijoitustoiminnan peruslaskenta kaavojen pariin, ja ihan siihen alkutekijään, josta hyvin moni asuntosijoittamisen tunnusluvun laskenta alkaa, eli termistä sulku auki, kuukausivuokra, miinus hoitovastike, sulku kiinni, kertaa 12 kuukautta. Nyt tämän mun työskentelyn yhteydessä Tämä termi voisi olla yksinkertaisempi. Kävin katsomassa tutuista lähteistä. Aloitin Suomen vuokranantajien jäsensivustolta ja siellä kerrotaan ihan hyvin. Vuokratuoton laskemiseksi tulee selvittää asunnosta vuosittain saatava vuokran määrä sekä kaikki asuntoon suoraan kohdistuvat juoksevat kulut. Siitä huolimatta Vuokratuottoprosentin laskentakaavassa viivan yläpuolella on termi sulku auki, kuukausivuokra miinus hoitovastike, sulku kiinni kertaa 12 kuukautta. Menin suomalaisen asuntosijoittamisen perusopuksen pariin osta vuokraa vaurastu. Sama terminologia käytössä. Sulku auki, kuukausivuokra miinus hoitovastike, sulku kiinni kertaa 12 avasin toisen perusoppaan Marko siota asuntoihin. Tilanne parani pikkusen. Sieltä löytyy tämä termi kirjoitettuna, minkä Suomen vuokranantajat kuvas vain verpaalisti. Eli Markon kirjasta löytyy sulku auki, kuukausivuokra, miinus hoitovastike, sulku kiinni, kertaa 12 kuukautta, miinus muut kulut vuodessa. Menin verottajan sivulle, sieltä löytyy termi verotettava vuokratulo tai vuokraustoiminnan tappio. Vuokraustoiminnan tappio syntyy usein siitä, kun tehdään asuntoon iso remontti, eli pääomainvestointi, joka ei kuulu tähän vuokratuoton laskentakaavan viivan yläpuolelle ollenkaan. Sieltäkään ei löytynyt oikeita termiä. Otin Googlen käyttöön. Sieltä löytyy sama sulku auki litania. Tämä vuokratuottoprosentin laskentakaavan viivan yläpuolella oleva luku on asuntosijoittamislaskennassa aika oleellinen termi. USA-laisessa asuntosijoituskirjallisuudessa ei ole mitään epäselvyyttä, vaan joka paikasta löytyy termi net operating income. Ja varmaan sen takia, että on näitä kirjoja kahlannut, koko asuntosijoittamisurani aika läpi, urani aikana läpi, en ole koskaan kiinnittänyt huomiota tähän, että vastaava suomenkielinen termi tällaisesta perusasuntosijoittajan, yksityisen asuntosijoittajan, pienasuntosijoittajan terminologiasta puuttuu tai minä en ainakaan sitä löytän. Siksi tässä ollaan pyytämässä apua. Net operating income on yhtä suuri kuin cross operating income minus operating expenses. Tässä amerikkalaisessa terminologiassa korostuu tämä operating sana jokaisessa kaavan osasessa. Operating expenses tarkoittaa säännöllisiä kuluja, jotka pitää Käyttää, jotta tämä asuntosijoituskohde pysyy kunnossa, sellaisessa kunnossa, että siitä voi saada kuukausittaisia vuokratuloja. Kysymys siis kuuluu, mikä on tämä net operating income-termi suomen kielellä? Eli siinä vuokratuottoprosentin laskentakaavassa viivan yläpuolella oleva sulku auki, sulku kiinni kertaa 12 kuukautta JNL litania. Onko se nettovuokratuotto? Eli bruttovuokratuotto miinus vuokraustoiminnan kulut. Auta kysyvää. Vastaa tämän videon kommenttikenttään tai ostan asuntoja Twitteriin tai ostan asuntoja Facebook-sivuille. Kiitos avusta.